Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä ratsastan oivalla nytten ja meille on tullut Donnalle varsa eli muru. Haluatko Muru esitellä itses? Mä oon siis Muru ja mä oon tän tallin uusin varsa. Ja joo. Nyt mä oon jo koulutettu. Ja no, te näette kun mä olin niin vahva, niin mä jaksoin kaataa oivankin tohon esteen päälle, niin joo. Nyt mä meen pakoon. Ja niin. Eli oi mä nousin ylös. Niin tässä vielä täällä on mun kamera. Niin tällä ei pysty niinku pausaamaan sitä. Että vaan liikuttaa. Niin. Joten tää on vähän hankala. Mun pitää välillä kuvata niinku noita mun puhelimella. Joo. Ja sitten Murulla on tää asia. Ja katsokaa muuten kuinka isoja esteitä mä saan hypätä. Joo, mä tuun näistä pois. Hop, oiva. Me voitaisiin mennä tänne nurmitulle alueelle. Ja Muru näyttää nyt, miten se hyppää. Joo, eli nyt mä näytän, miten mä hyppään. Ja niin. Tässä tulee, kun näette kun mä hyppään. Mä tulin teitä päin. Hyvä Muru. Ai. Ja täällä on varjoa sitten. Ai. Joo. Ärsyttävä este. Nyt mä hyppään to. Mä tulin teitä päin. Ja joo. Tällä voi kuulua vähän metteilijä. Ja mua pitäisi tulla kohta kouluttaan joku tyyppi tai katsomaan mun kavioita ja harjailemaan, mutta mä oon niin puhas, että mua ei tarvii harjata eikä katsoa kavioita. Ja sit tosta tulee myös pesemään. Ja miksi mä oon näin pieni tässä kameralla? Mä oon isompi. Ja mä oon vähän valoisampi. Laitetaan tänne valot. Ottakaa. Mä laitan valot. Juu, pitää laittaa ensin pisteisiä. Tai en ole tiedä mikä se on, mutta joku semmoinen. Ja sitten päälle. Mistä ne saa? Tuosta. Nyt tuli valo kentälle. Tai siis menee siinä. Ja nyt on parempi vähän ratsastaa, koska on valosaa. Mä pesmintelin mun kuvauspaikalle ihan. Eli on vähän parempi ratsastaa. Ja mun kovaajana on siis Elsa. Mä voin ottaa sen kameraan. Joo. Tässä on, moi mä oon Elsa. Joo, tässä on siis Elsa. Ja joo. Mä menen pois. Joo, siinä oli mun kuvaaja. Ja nyt se lähtee jonnekin kuvaushommiin. Ja sitten mä voin ratsastaa tai mennä vähän hommia.
tyhmä. Mä kierrän kameraan takaa, niin ei varmaan näy mua. Hyvä muru, just tolleen. Ja nyt mä oon tässä. Moi. Se oli hauska näköistä. Nyt mä näytän sen mun äitin. Joku en näytäkään. Mä näytän mun yhden ison kaverin. Tässä on mun iso kaveri Vimma. Ja Vimma on siis Snack. Tai joku semmonen ihmeellinen rotu, mikä mulla ei oo. Ja joo. Vimma on tosi iso. Isompi kuin minä. Voitais vaikka vertailla vähän sen. Kameran taaksepäin. Niin minä olen pienempi kuin Vimma. Tai no, mun pää on niin kuin silleen, jos ilmasta kattois, niin tommonen olis. Eli vähän niin kuin samankorkuisia näyttää ilmasta. Tulee hakemaan kameran. Tai siis mä voisin viimaattaa sen. Joo. Joo. Ai. Niin minä otan Vimmalta kameran. Näin. Niin Vimma, sä voisit nyt vähän ratsailla. Näytät miten hevoset ratsastaa. Ja sit pitää laittaa toi este paikoilleen. Ihan kuin Felix potkis jotain. Menee. Noin. Ja nyt Vimma hyppää. Joo, siinä on toi oli hyvä. Minä täällä rimpuilen samalla. Vähän alempana. Joo. Ai. Nyt Vimma meni piahtaroimaan tai nukkumaan. Ja nyt mä otan kameran. Nyt mä otan kameran. Siis nyt mä otan kameran ja sanonko mä teille varmaan. Niin, että mä otan kameran ja ai. Joo, murkautuu. Ja jos muru ei sanonut mun rotua, niin mun rotu on siis Snaptrotti tai joku semmonen Scrapnuttin joku hevonen tai semmonen Crapsnuppi. En minä muista. Ja niin. Mun rotu on Scrapnupin joku semmonen. En tiedä onko lämminverinen, mutta joku semmonen. Ja joo, nyt mä päätän lähteä pois. Niin muru tulee sinne. Joo, siis se rotu on Scrapnupin tamma. Se on tamma ja minusta tulee iso estehevonen. Kuten varmaan näette, kun mä hyppäsin niin isoja esteitä. Joo, nyt mä lähden. VG. Ai! Joo, tää on kaikenlaista menoa. Mut joo. Mä hyppäsin ison esteen. Mä hyppäsin ton esteen, ottakaa. Ton. Ja mä näin tästä. Mut joo. Kiva.
Au! Au! Ja nyt kamerakin kaatui, kun mä kaaduin. Kiva. Seuraavaksi voisi esitellä teille vähän tätä tallialuetta, koska sitten on varmaan kaikkia nähty. Ja tää meidän tallialue on vähän sotkunen ja joo. Miten lähdetään. Tää siis vimma ehkä voisi esitellä. Mut joo, nyt lähdetään. Ja siis sitten tuolla toisella puolella vähän imuroidaan. Ja sitten aukaistaan ovi. Siellä otetaan kameran matkaan ja lähdetään. Tosiaan täällä. Eiku. Sori, pitää laittaa kameraa. Noin. Pystyy vähän siivoilemaan, koska... Täällä vähän esteet lentelee mulla, vaikka mä oon näin pieni. Mutta voi varsatkin olla välillä voimakkaita. Mutta meidän tälli on vähän ruma, koska se on niin sotkunen. Ja joo. Nyt mennään hyvään paikkaan. Tai ehkä mun lemppari. Mä vähän huijo mun pyllyä. Bepaa. Mennään. Elikkäs täällä on Liljan karsina. Siellä ei nyt oo mitään paitsi siili ja tommonen keppi. Ja niin. Pari juttua lisää. Joku hetki pois. Ja nyt mennään. Älkää välittäkö tosta. Mä yritin salttia sitä, mutta mun hampailla ottaa sitä pienen reijän. Joo. Miten pitäisi jonkun kuvata? Vimma! Joo. Vimma tuli nytten kuvaan. Koska minä olen niin nuori, niin minä en osaa. Elikkäs ensimmäisenä me avataan ovi. Sen te varmaan tiedätte. Noin. Ja sitten mennään sisään. Vimma tuu sisään. Joo. Eli sitten aukaistaan tää ovi. Mä vetelin näin. Eli me aukaistaan ovi. Näin. Sitten minä tulen sisään. Näin. Ja joo. Tässä on siis tämmönen. Tuossa on siili. Ei paljon mua kiinnosta. Ja niin. Lähdetään pois. Tämä on mulle uusi paikka ja mulle on jo kerrottu, niin mä haluaisin tehdä tämmösen esitellyn. Ja tähän mä menen varmaan tarhaan äitin kanssa. Mut äiti on nyt kisoissa ja mä en päässyt mukaan, ihan tyhmää. Ja no, tossa on Ellin talo. Sitä ei käydä katsomassa, koska ei ole lupaa. Kaikkea sotkua täälläkin on. Ja sitten mennään tänne. Ai. Mennään tänne. Ja tuu. On yksi. Täälläkin on vähän mun puhelin. Täällä on vähän sotkusta. Ja ei mun puhelin on nyt noin iso. Ottakaa. Hetki. Joo, ei mitään. Ja joo. Oi vitsi, tuolla on ihmisiä, pakko mennä pois. En ehtinytkään oikein. Nyt pitää mennä sisälle, koska siellä ei olekaan ihmisiä. Tai ei ole yhtään.
Niin pitää mennä. Sitten täällä on ennen ollut semmosia hyllykköjä. Ja joo, nyt mennään ovesta sisään. Ja joo, tässä on ennen ollut semmoset niin kuin, mitkä ne on. Ja ottakaa. Mä menin makoilemaan. Nyt ei ole aikaa siihen esittelemiseen. Eli mun on tämmönen merkki tuolla otassa. Ja joo, nyt ei ole sen esittelyaika, vaan mennään tänne toiseen huoneeseen. Ja täältä löytyykin tämmösiä juttuja. Minkäs? Täällä on porkkanaa. Jos teillä on nälkä. Ai! Mä ite lensin tonne ulos. Se on kuin tietokone. Menin sinne puolelle. Joo. Sitten tommonen leikki. Niin. Tää on murun sekoilumaidei. Mene. Nyt mä heitän. Muru. Ja älkää ihmetelkää missä Fanny on. Eli Fanny on mun kaveri. Ja mä en tiedä missä Fanny on. Mutta joo, se pitäisi etsiä. Ja Fanny tulee nytten. Ja Fanny on mun kaveri. Fanny tulee. Moi Fanny! Fanny, sä oot mun neessä. No ai moikki. Joo, tossa on Fanny. Moi, mä oon Fanny. Mä oon Murun kaveri ja mä oon Vuonohevonen. Ja joo, tää on Murun sekoilumaidei. Ja joo. Kohta meitä menee, siis mä oon Murua vähän pienempi, mutta mä oon sitä vanhempi. Eiks niin? Ja Muru on, ei Muru kun Fanny on. Mä osasin sanoa mun oikein. Mä osasin sanoa mun nimen. Mitä? Joo. Ei siitä sen enempää. Mä kaadoin koko puhelimen. Noniin. Kamera. Mikä ei ehkä ole hyvä juttu. Fanny Muru rauhoitu. Joo. Mikä tuo on? Ja joo, nyt me voitais pyytää mun iskää. Eli siis me voitais pyytää toi Fanny iskä Felix, se on sotkuhullu. Eli se sotkee kaikkia paikkoja, se on ihan hullu siihen. Niin me voitais pyytää se auttamaan meitä vaikka jonkun huoneen sotkemisessa. Eiköhän tehdä niin. Fanny tuu. Ai. Fanny tuu. Joo. Fanny, otetaan kamera ja kuva, kun mä tuun täältä. Ja kuva! Juu. En minä olisi silloin kuvaamatta. Ja nyt minä tulen ovesta ulos. Tuolle liukumaan. Ai. Ja joo, nyt mä menen Fannyn kanssa pyytämään Felixia. Felix on tossa. Ai, kappas Muru. Päivää. Päivää. Haluaisitko sä auttaa mua ja Fannya sotkemaan jonkun huoneen tai jonkun? Totta kai haluan. Jee, Fanny!
No, se suostuu. Jee, Iska, sä oot paras. Joo, annapas sen. Oi, että. Kyllä mä voin. Tänään pääsee uudestaan sotkemaan kaikki. Uudestaan? Niin. Mä sotkin äsken yhden. Jaa. Tosi kiva. Joo. Minkä paikan sä haluat, että me sotketaan? Tulkoos tänne. Joo. Mennään. Mikä paikka me sotketaan? Ottakaa. En mä tiedä. Just. Mutta ensin voitaisiin hyppiä vähän esteitä, vai? Joo! Esteitä! Niin, esteitä. Fanni! Siis ihan oikeesti Fanni. Mulla on sun paras kaveri. Mä rakennan esteen. Tulkaa jompikumpi pitämään. Tai vaikka joku. Heppa. No niin. Laitetaan ensimmäisenä tämmönen. Tyhmä este. Voisiko joku tulla laittaa tänne? Iskä, mä osaan laittaa esteen. Näin, nyt tähän siinä kunnon este. Laitetaan sitä vähän tälle päin. Näin. Sitten mä voin hypätä eka. Nyt tulee. Joo. Ja niin. Mä voin hypätä ensin. Ja mun kattokaa, mulla on tämmöset alkavat sukat, niin mulle tulee isona ihan oikeet sukat. En mä tiedä mitkä ne on. Nyt ihan semmoinen. Kattokaa. Sano moikkuu! Mikä tämän jalkaa? Vimma. Sano moikku, Vimma! Moikku! Joo. Nyt otetaan tälleen lähetetään. Eli oikeesti ihan sairaan lähellä. Piu! Ja. Ota nyt yhdessä. Joo. Felix, eiku Fanni, hyppää seuraavaksi. Joo, mä hyppään seuraavaksi. Niin, Fanni hyppää seuraavaksi. Joo. Fanni, sä aloittaa. Joo. Hyvinhän sä, Fanni, pääsit se. Sen siis sanoit, että sä et pääse yhtään sitä. Sitten mä! Yeah. Siitä sai se typerä este. Ja sitten tuonne. Mennäänpäs. Au. Mua kutittaa.
mikä on ärsyttävää. Mutta nyt Teemu menee korjaan. Ja. Sitten Teemu menee korjaamaan tuon tallin ovet ja siivoamaan sitä. Anni myös. Niin me voitais mennä vähän Fannin ja Felixin kanssa vähän sitten, kun se on on siivottu, niin sitten vois vaikka, no, mitäköhän vois tehdä sille? No vaikka sotkea sen uudestaan. Vaikka ne on lakaissut sen nivi ja kaikki lannat ja kaikki sinne. Porkkanat ja kaikki. Kaikki semmoset roskat ja kaikki. Niin joo. Tähänpäs se. Felix ja Fanny! No joo. Ihan typerä. Typerä tämmönen. Joo, mä tuun. Okei, nyt vaan odotellaan, että ne on valmiita. Ja pitää mennä ensin. Pitää ensin toki mennä vähän kurkistelemaan. Mitä sille on? Se on tommonen, mutta sitten katsokaa se. Ennen karsinat on tommosia. Niin ennen. Ja nyt me mennään piiloon, koska ne tulee jo. Niin sitten näiden jälkeen. Tässä ei pysty paussaamaan, niin on vähän hankalaa. Mut joo. Teemu. Ei kun aina pitää tulla. Sitten ne on tulossa. Varmaan kuulette askelia. Ei vielä. Vaan nyt. Joo. Haluaisit sä korjata vaikka ton Pompulon karsinan ja tarkistaa kaikki muut karsinaiden ovet? Juu, ihan helppo nakki. Mä ensin vaikka voin korjailla vähän näitä tai tarkistella. No yksi ovi pitää ehkä vähän korjailla. Onpas toi suolakivi pois ensin. Noin. Joo, on tää ihan rikki. Eli noin, mitä se on? Sitten toinen karsina. Anni, haluaisit sä lakasta tämän? Juu, minä käyn hakemassa tuon harjan. Juu. Pitäisikö mun ottaa ihan 2 harjaa? En mä jaksa. Laitetaan tänne kaikki nämä. Näin. Miten sä voit tutkia? Juu. Joo, tää ovi on ihan kunnossa. Ja mä käyn hakea kottarit ja kaikki. Juu. Mitäsköhän mä? Ai niin, noin. Korjataanpas tuo. Ajan tuokin. Ja tuo. Jaha. Täällä on aika paljon kaikkea. Sitten pitää korjailla. Juu. Ihan helppo tämä homma. Ja. Juu. Ihan semmonen. Oho, toi karsina. Jaa.
En mä saa näitä enää. Hyvä, sä kävit hakemaan kottarit ja kaikki. Joo. Ensin mä voisin ottaa vaikka näitä lantoja ensin. Noin. Pitää ottaa ensin vaan nämä. Noin. Seuraava. Noin. Sitten vien nämä pois sitten nämä. Nämä. Tää on pimeänä aika. Siis. Tää on pimeänä aika kauan nyt tää musta. Koska tätä ei pysty ollenkaan niinku pausaamaan. Koska tää on niin huono puhelin, että niin. Ja joo. Pistä olla hiljaa, koska Anni tulee. Ai. No varmaan talikko puuttuu. Juu. Täällä on kaikenlaista jättipurupaakkuja. Nyt siis... Teemu, mitä sä teet nyt? Tutkiskelen näitä tämmösiä, mutta... Niin. Ja joo. Mitäs sä teet? No mä täällä otan näitä jättipurupaakkuja ja näin. Okei. Nyt mä otan nämä kaikki jättipurupaakut. Sitten pitää vielä viedä nämä pois. Mene. Sitten vielä. Mäpäs lakasen ensin nää tämmösen yhteen kasaan. Tai yksi ei jää tänne karsina väliin. Täällä on aina mukava hyräillä. Niinpä. Kun tekee jotain hommia. Jep. Tai no, eihän mä oo tässä oikein hyräily. Mä vaan kuunnellut sun puheita. Niin. Totta. Täällä on aika paljon näitä heiniä jäänyt. Tänne karsinan. Tänne. Nyt on täältä otettu niitä kaikki. Sitten pitää vielä laittaa ne tänne kottariin. Miten sulla on, Anni, mennyt? Mitä vaiheessa sulla on? Mun pitää laittaa nämä kaikki heinät ja nää sitten tänne kottariin, niin sitten on eka karsina valmis. Okei. Ei pysty kato itse tulla katsomaan, kun on vähän hommia. Okei. Niin, no. Niinpä.
Ehkä siinä olisi jo eka kotteri, mikä pitäisi viiä. Ja sitten, niin, se on valmis. Tää kotteri. Sitten ehkä vielä toinen kotteri, niin on kaikki. Yksi karsina valmis. Ei vitsi, nää kaatuu. Teemu, no, tulisitko auttamaan? En ehdi. Just joo. Pitää sitten rakastaa tästä. Näin. Ja laittaa takas tänne kottariin. Taas tää kaatuu. Ihan ärsyttävä. Tää on niin ärsyttävää. Siis ihan oikeesti. Noin, nyt mä sain. Sitten älkää kaatuko. Ei minä lähtenyt. Noin. Nyt en oikeesti mä en jaksa enää. Teemu. Ei pysty. No niin, sitten kaikki tänne tarhaan. Ai! Joku tikku tuli sormeen. Tästä talikosta. Harmi. Eihän niitä saa millään tänne kottariin, kun on niin pieniä. Ehkä noi voi jättää vaan tonne. Kun sinne tulee muutenkin uudet purut, niin ei se haittaa varmaan. Eli tämä kottari viiään, niin sitten valmista. Ai! Yksi karsina valmis. Vitsi mikä on, ne täytyy. Mä otin ihan yhden karsinan. Jippei. Ja täälläkin yksi karsina, mitä ei tarvitse ollenkaan. Mut sitten on aika paljon myös semmoista tämmöisiä, mitä täytyisi vähän hieroa. Noin. Sinne voi laittaa nyt tänne yhteen karsinaan. Tän. Jutun. Ups. Teemu, mitä sä sähläät? En mitään. Ja tänään jutut täältä. Pitäisiköhän joskus antaa vaikka muruun tähän oma maidei? Ehkä. Hyvä idea. Niin, mutta sitten kun muru ei ole ehkä vielä niin osaavainen, niin ehkä joku, sitten kun se on vähän isompi, niin ehkä silloin kannattaa mieluummin.
tule senkin jättikikkare. Täällä on ihan tuoreita pökäleitä. No. Sitten pitää vielä lakasta. Mutta pitää vaan viedä nämä kakkakikkareet. Tämähän alkaa näyttää jo siistiltä tää. Jep, älä muuta sano. Nyt kuitenkin Felix tulee tänne jonkun käsin kanssa sotkeen tän. Niin. Ei ikinä tiedä mitä se Felix keksii. Niin se on niin villi. Ui. Harri, kun nyt ei ole puhelinta, kun se on jollain toisella, niin ei voi kuvata oikein mitään tallimaiteita tai mitään. Niin, olisi ollut mukava kuvata, mutta nyt kun joku muu otti sen sen puhelimen, niin ei voi. Itsit. On hirveästi kaikkea romua täällä tallissa. Näin nyt on sekin. Pitää vielä vähän tehdä hommia vielä lisää. Teemu, mitäs sulla menee nyt? No ihan hyvin. Onko sulla alkanut työt? No, ei niin. Hyvä, koska vähän tarvii ekstra käsiä täällä tallilla. Juu, kyllä mä voin tehdä kaikkia hommia aina täällä tallilla, kun mulla ei nyt ole alkanut vielä työt. Joo, vien nyt tänne kottari. Joo. Sitten kipataan. Noin. Ja sitten vielä yksi karsina, niin much better. Eikö sä oot saanut sen? Oho. Täällä on toinenkin karsina ovi, mikä on vähän rikki. Tätä mä en tiedä. Joo, se on kunnossa. Pitäisikö sen Muru ja Donna karsina olla täällä? Ihan saat valita silleen, että Muru on niin yksin. Tai vaikka Fannin kanssa. Ja sitten sitten Donna olisi muualla. Ihan hyvä päätös. Vois silleen ihan tehdä. Niin, miettis, että
kun Fanni ja Muru on parhaat kaverit, tai mistä minä tiedän, niin sitten voisi niinku ihan hyvin tehdä näin. Niin, sä oot kyllä nerokas. Itse oot. No en ole. Tai no, ehkä niinku sun mielestä joo, mutta mun mielestä ei. Niin, niinku itse niinku niinku jos toinen sanoo, että on vaikka rohkea tai jotain, niin sitten sen mielestä kenelle se on sanonut se toinen, että on rohkea, niin sitten se on sille on eri mieltä sille, että en ole. Niin, se on varmaan joku juttu tai semmonen. Meillä on kohta tää talli siivottu. Jee, ihmeellistä. Toivottavasti nyt nää kikkaret saa tähän yhteen kottariin, niin sitten valmista. Niin ei tarvii sitten mennä 2 kertaa samaan karsinaan. Niin kuin noissa muissa. Jes, kaikki mahtuu tähän karsinaan. Yhteen kottariin vaan. Pitäis vielä sitten tää talli lakasta, niin, tai käytävää, niin sitten valmista. Sitten vielä tänne. Noin. Siis nää vois varmaan jättää tähän hoitopaikalle. Tai tähän. Sitten nää vielä tähän. Tai siis tämä jäis niinku tähän. Noin. Ja talikko tuohon. Noin. Eiköhän tää on valmis. Tikapuut tohon, niin sitten on oikein nättiä. Pitää lakasta. On käytävä. Niin on valmista. Siinä ei kestänyt kauan. Sunkin hommat vaan kesti vähän aikaa, niin ei kauheasti kauaa. Ei niin, mä luulin, että se tulee kestämään paljon kauan. Niin. Sanot. Ai niin, toi voi jättää tonne. Nyt on talli valmis. Ja pitää laittaa sitten ovet kiinni. Aha, tikapuut kaatu. Aha. Katto meni vähän rikki. Joo. Voi hyvää päivää.
Ai. Mut joo, eiköhän tää video ollut tässä. Moikkuu!